Ikäläinen totesi aivan oikein. Suomella on ollut huonoja kulmapotkuja. Nyt pitäisi pallo saada maalille ja sitten armoton rytinä päälle. Valakari antaa. Ja siihen tulee. Ja siellä on! Antti Sumiala on tekemässä maalia. 13,5 minuuttia Mittaisen saattaa ääni kohota, mutta ei se mitään. Suomi tekee maalin. Antti Sumiala viimeistelee maalin edestä. Kulmapotkusta Suomi siirtyy johtoon ja valtaisessa vesisateessa tällä hetkellä Olympiastadion kiehuu ja kuohuu. Antti Sumiala nousee sinne röyhkeästi maalin eteen. Andras Keresturi maalin ottaa pallon yläkulmaan luistavasti. Kuurin oikealle paikalleen. Unkarin viimeinen, kenties viimeinen tilanne. Laukaus 40 metristä, kimpoilee ja pomppii. Ja pomppii sillä tavalla, että vielä tulee 4. kulmapotku Unkarille. 7. koko ottelussa. Ja nyt sitten eukut pystyy Suomen joukkueen puolesta. Kestääkö Suomen 1-0 johto vai tuleeko Unkarin takaa? Ai. Hirveältä näyttää ja voi luoja paratkoon. 46,5 minuuttia ottelua pelattu ja Suomi menettää 1-0 johtonsa. 31 000 ihmistä stadionilla hiljenee täydellisesti. Ferenc Horvat liukuu pallon maaliin. Siinä ei Paatelainen pystynyt siivoamaan tilannetta. Siinä loistavasti pelastetaan maaliviivalta vielä tilanne, mutta ei auta. Paatelainen ei osu palloon, ei siihen osu kunnolla moni muukaan. Sitten pelastus maaliviivalta. Moilanen on edessä ja Moilasesta pallo kimpoaa maaliin. Ja niin vain on, että tämä vapaa potku ja sitä seurannut kulmapotku johti siihen. Suomen unelma jatkokarsinnoissa.